No niin, onko sota syttynyt vai mikäs täällä on, kun panssarivaunut on kadulla? Sota on syttynyt. Nyt poterot äkkiä valmiiksi. Vai onko, miksi täällä on panssarivaunut kadulla? Onko kansalaiset, täällä on ollut liikaa mielenosoituksia, niin sitten on panssarit kadulle. Liikaa, kansa on vähän liian väärää mieltä asioista, niin pitää laittaa panssarit kadulle, niin kuin Kiinassakin 89 vähän muistutettiin kansaa, että mitä mieltä pitää olla asioista. Siinähän sitä nyt on sitten. Ihmeteltävää. Se on vähän huonossa hapessa. Katsotaan joka suunnasta, ettei vaan mene. Tää on vissiin, onks tää tullut Ukrainasta? Ainakin se on vähän saanut osumaan. Osumaa on ottanut. Hitto kyttäs toi mummo saatana, mä puhun itekseni tää. Joo, semmonen. Siellä on sitten kirjasto. Ja sitten tuolla on tuommoinen valotaulu. Kuvataan nyt sitäkin, että siinä on joku videon tilaaja. Katsotaan, kuvataan vielä tota vähän aikaa. Sitten siellä on hieno, tuommoinen hieno talo. Siellä tehdään kansan edustajat, edustavat siellä kansaa, kansan hyvinvointia. Joo. Tämmöteet psykoosit tällä kertaa. Kuvataan vielä, kun se on niin hieno.